nimeni on Svenshanski. Ja olet perkele pysynyt poissa boksista. Jos juo kaljaa, niin juo kaljaa. Hei, onko täällä pontikkoa? Pontikkoa! Pontikko perkele! Ei oo. Otetaan rauhallisesti. Sokutetaan raittia kainaloihin. Noin. Oi. Kyllä nyt tulee naisia. Nyt tulee naisia, kun raittia on kainalossa. Oi. Ai. Katsokaa minun sivuprofiilia väittivät mukaan, että no, minä olen jotenkin lihava. Minä olen proteski, mutta en lihava. Nyt ottaa taas vähän pahasti. Ai.